safe and sound tonight. Oh, the strong don't cry, gonna open up the door when the morning light shines in. Auton osia. Car parts. Auton osia. Car parts. Auton osia. Auto parts. Auton osia. I'm teaching you language. Hello. Bye bye. Killing a person right there, right now. Killing somebody, some kind of drug dealer, or whatever that was. Liberty City, the fictional, the fantasy version of New York, the fantasy version of New York is full of drug dealers and police, drug dealers and the police. And I have killed a lot of drug dealers in this game, but I have also killed a lot of police in this game. Murdered them actually, with guns. Murder of the police and murder of the drug dealer. Still be standing when the world is all but gone. Kyllä. Kyllä. Kyllä, läpi New Yorkin ainakin. Läpi Liberty Cityn ainakin. Läpi New Yorkin Cityn ainakin. Läpi Liberty Cityn ainakin. Ainakin läpi New Yorkin, ainakin läpi Libertyn. Kyllä. Juoksen ku hullu täällä. Mä luulen, että mä jahtaa poliisilla, eikä vitsi. Siellä Libertyn osavaltiossa on myöskin kaupunki, joka muistuttaa vähän New Yorkia, jonka nimi on Liberty City. Liberty City, niin kuin New York City. New York City, Liberty City, New York City, Liberty City. America. Kukaan ei voi pysäyttää minua. Edes poliisi, edes gangsteri. Poliisi ei gangsteri, kun mä juoksen läpi USA. Baba. Pieni putous. Pieni putoaminen, siis putous, niin se kuulostaa vähän niinku puhuisi jossain. Mikä se on toi pieni vesiputous tai joku semmonen? Ei tässä ole ihan kyse siitä, että tuli pieni putoaminen. Sitten vesi tulee vastaan. Joo, sieltä tulee vesi vastaan. Kävelen läpi New York Cityn, kävelen läpi Liberty Cityn, kävelen läpi New Yorkin osavaltion, kävelen läpi Libertyn osavaltion. Osavaltio. Amerikka. We'll know our commands. We walk into the garden and we live upon this land. Far Cry-peleissä se menee automaattisesti. Ja GTA 5 se menee automaattisesti. Yeah. Tiedetään. Kyllä tiedetään Skynet. Me tiedämme Skynet. Mr. Skynet. Skynet Systems. Mr. Skynet Systems. Kyllä me tiedämme Skynet Systems. I know about the Skynet Systems. I have watched the Terminators a lot and even more. And even all the memes and jokes about the Terminator. I have watched them too.
all the memes and Mä taisin oppia laulamaan. computer systems. Don't Gonna be safe and sound tonight. Oh, the strong don't cry. Gonna open up the door when the morning light shines in. Light shines in. When the light shines in. The light shines in. When the morning light shines in. Mafia. No lentävä rotta nyt on tässä pelissä ihan jäätävästi. Lentäviä rotti, että mä saan sen jonkun pienen helikopteri sinne yhteen pieneen paikkaan. Joo. Joo, me ymmärretään, se on Flying Rat. Kyllä me ymmärretään Skynet Systems. Mr. Skynet. Kyllä me ymmärrämme Mr. Skynet. Take off my hat and shoot with a second flying rat. Ei. Kyllä me ymmärrämme Skynet. Pelataan Skyriminkin jossain vaiheessa. Pelataan nyt Grand Theft Auto 4. Joo, jatkuvasti puhuu Skynetistä, niin sit se vähän menee siihen, että yrittää miettiä Skyrimia. Skyrim on niin valtava hyvä peli. Elder Scrolls... Miten se lausuu? Elder Scrolls 5 Skyrim. Elder Scrolls 5 Skyrim. Elder Scrolls 5 Skyrim. Elder Scrolls 5 Skyrim. Lost and Damned lisäosassa vai oliko se? Ei. Mä tiedän ne pelit, ne on kyllä aika hyviä. Call of Gate ja Lost and Damned lisäosassa. Mun mielestä niissä oli molemmissa jäätävästi huume-tehtäviä siinä pelissä siis. Kyllähän. Tässä mikä tää on tän GTA 4 yksinään, niin tässä oli, oliko se muutama huumetehtävä, ja Lost and Damnedissäkin taisi olla muutama huumetehtävä, että niissä Lost and Damnedissa oli ihan jäätävästi niitä ampumistehtäviä, toisen moottoripyöräjenkin jäsenten ampumistehtäviä oli ihan valtavasti Lost and Damnedissa. Puita mun kaupunkiin, puita mun kaupunkiin, puita mun kaupunkiin, puita mun kaupunkiin, puita mun kaupunkiin. Mä rakennan puita mun kaupunkiin, siis puistoja. Puistoalueita, jos mä rakennan kaupungin, niin mä rakennan sen täytyy puistoalueet. Sitten tulee niinku puistokaupunki, vähän niinku Euroopassa. Aina hölistä, että semmonen pitäisi rakentaa semmonen oikein puistokaupunki. Tai jos Suomen kaupunki ajattelee, niin täällä on kyllä valtavasti puistoja. Et ehkä Suomi on ainoa, mikä on onnistunut siellä. Suomi on ainoa, mikä on onnistunut puistokaupunkiin suunnitelmissa Euroopan haaveissa. Puistokaupunkeista, niin ehkä Suomi on onnistunut siinä. Mietitään. Puuteollisuutta. Shoot that person. Shoot with the weapon, yes, and take the money. Okei, sen taksikuski hermosta ihan jäätävästi. Taksikuski sai hermora auniot. Mä säikärin, että joku tyyppi tulee hakkaa mut verille. Ei se mitään. Välitä auto. Okei, poliisin pahis. Korruptoitunut poliisi meinasi ampua meidän. No ei se silleen korruptoitunut postilanteessa ollut, mutta yleensä nämä Grand Theft Auto poliisit on kyllä valtavan korruptoituneet. Yleensä vaan Grand Theft Auto pelin poliisit on jäätävä korruptoituneet, mutta ei ne kaikki välttämättä ole. Sen takia mä kutsun sitä korruptoituneeksi poliisiksi, kun yleensä ne on jäätävän korruptoituneet, mutta ei ne välttämättä ole. Kyllä Grand Theft Auto peleissä on muistaakseni ollut 2 tai 3 poliisi siis tarinassa semmoinen, että ne on ollut niinku, että en mä voi ottaa tämmöistä rahaa vastaan. Sanonut kovin niinku sille pelihahmolle, joka on varmaan niinku meinannut, että hei otaksä vähän tätä rahaa, että unohda tän, niin sit poliisi on, että en mä voi ottaa tätä vastaan, ja sit päähahmo joutuu ampumaan sen poliisin. Ampumaan tai veitsimään sen poliisin henkilöltä. Ne on muistaakseni aika harvinaisia, että yleensä kaikki Grand Theft Auto-peleissä olevat poliisit on ihan jäätävän korruptoituneet. Siis tarinassa ja sun muissa ihan semmoinen, että
Grand Theft Auto San Andreasin jossain peleissä, niin niissä on semmosia tähtiä, mitä kerätään, ne on niinku, että kerää korruptiorahat ja antaa, mitä se onkaan toi, mikä sen nimi nyt taas onkaan, lahjuksen, antaa lahjuksen, se että kerää se tähden, niin tarkoittaa, että antaa lahjuksen poliisille. Oh, the voice don't lie, gonna open up the door when the morning light shines in. When the light shines in. The castle, build the castle, gonna build it high. Build it high, goodbye. Fall by fall with the heart and with our hands. We step outside into the breeze. We'll know our commands. Ha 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 ha. Siinä kuoli tyyppi. Pelihahmo on tietenkin joku huumediileri varmaan. Grand Theft Auto on täynnä huumediilereitä. Grand Theft Auton vale-universumi USAsta on aina täynnä huumediilereitä ja korruptoituneita poliiseja. Varsinkin varmaan tämä on ollut, kun tää mikä tämä nimi taas olikaan, ei Broker vaan Pouhen. Little Pouhen, eiks tää ollut tää olla nimi? Eiku South Pouhen. South ja North Pouhen. Tän näitten alueiden nimi taisi olla, tää Pouhen taisi olla tuo koko saaren nimi, mut siis sit on erikseen jaettu, että on South Pouhen ja North Pouhen. Beat all day long. En mä muista sitä karttaa ihan ulkoa täysin, niin sen takia mä sanoisin ton Matti. Ehkä mä sanoisin ihan päin mettää, mutta kuitenkin osalkin sanoisin varmaan oikein. Että on South Pouhen ja North Pouhen, ja oliks myöskin West Pouhen ja East Pouhen, en mä muista. Sitten oli kans jotain tiettyä alueen Pouhenissa, että kutsutaan eri nimillä jotain. Ei Actor on taas sit siellä, mä muista mikä saari se oli sen nimi. Newark, ei, se on New Jersey, Newark on New Jerseyssä, kun New York on tietenkin se New Jerseyn naapuriosavaltio taas sitten New York, joka vähän muistuttaa sitä Newark sanaa, mutta se on jotenkin ihan eri tavalla kirjoitettu ja lausuttukin ihan eri tavalla kirjoitettu ja tietyissä määrin eri tavalla lausuttu. Niitä ei voi silleen samaistaa, varsinkin kun on ihan erilaisia paikkoja. Yeah. Osavaltiossa on myöskin kaupunki, Newyorkia, jonka nimi on Liberty City. Guess we're gonna build it high. Build it high, gonna build it brick by brick. Stone by stone, till it reaches up to the sky. Goes down and the wind gets cold. We'll be warm inside. We'll keep on brewing. But varo! Voi vitsi, ei ollut tarkoitus sanoa poi vitsi, vaan voi vitsi. En mä edes tiedä mitä poi vitsi tarkoittaa, onks joku paikan nimi? Onks joku kasvin nimi? Onks poi vitsi joku kasvin nimi? Mistä mä tiedän? Voi vitsi mun piti sanoa kuitenkin. Tai voi vitsi, sekin on hyvä sanomista. Voi vitsi tai voi veitsi. Vesi tulee vastaan, internet-yhteys katkeaa, no eikä läppä. Mä heitän omia miimejä mun päässä, eikä kukaan ymmärrä niitä, kun mä en anna kontekstia ihmisille, mitä se miimi pitää sisällään. Huvikseni vaan. Heitän omia salaisia miimejä mun pääni sisällä. Yle free, we'll know our commands. We walk into the garden, and we'll live upon this land. Far Cry-peleissä semmonen automaatti. Oh, the boys don't lie. Gonna be safe and sound tonight. Oh, the strong